vallan yli kuka kävelee siellä pihapoliseiden vahtii freesinä. Älä tee sitä mitä teet sinä, paskaduuni vai haluut sä beesiä? Paremmilta poistetaan puhelinkiskat, kysytään työkkärin työttömyyslistalt. Miten tää löytyy duuneja hei? Kuinka todennäköistä se ei tämän oikein? Lottonumerois ja veikkauksen pusserois, marginaaleinen ihmisluokkaerois. Ollaanks neroin ihan pieni hetki? Tää nykypäivä muuttunut tää kovin hektiseksi. Pieni teksti, sana suustani, ken joukois seisot? Kuka näyttää suuntasi? Puuasi joku eduskuntavaaleis, mitä silloin välitulokset on kvartaalein? Poltta katse kateellisen miehen, Laita silmäs arvostellaan kun rullatti pienet miehet. Varmoin askelin, Anta miehen kulkee miten kulkee. laita silmäs Tietämättömyys saa pitää väärät tunteet, suut kiinni silmät sulkee. Salakuunteluun se meni jo. Mitä muuta? Kaikki meni jo. Kaikki meni, kuunnelkaa toverit, muistakaa toverit, unohtakaa coverit. Eli aitoo ei sata raskata, ainahan voi kaverilta Barbara lainata. Pientä hivaa, tosi kivaa, samanlais toimintaa kommit Hiroshimaa. Luokitellaan ristiin, neitsyt krusifiksiin, murrojakin kaupas, luokitellaan vissiin. Kaikki menee jonkun asteikon mukaan, baarissakin katot kuka lähtee.